Niin pori. Toi. Mene vähän sinne. Mä oon parempi. No, älä, älä, älä. Paina alas ne. Puuttuuko monta? Kaikki on. Yksi ylimääräinen. Tää vielä. Tuossa on Mikolle kori. Tää vielä puuttuu. Koppa käteen. Mitä sä... vielä? Se on ylimääräinen, se, sillä on lepovuoro nyt. No niin, nyt pistä päälle. Nyt tarkkana. Minä sain kolme, Mikko kaksi. Mm-hmm.